vain minun. Minä hoidan asian. Lähdenkin tästä heti soittamaan tukkuliikkeeseen. Tee se. Ja ovittele niitä. Minusta ei siihen oikein ole. Luota vain minuun. Kyllä minä hoidan tämän asian. Hei. Ai niin, hyvää päivänjatkoa sinulle, Unelma. Sipulit ei naistellut vielä. Minä kunnolla. Ei tapella sen moko. Elkin sinä upittaa. Huomenta, Eera. Oletko vaihtanut gravurin mopedin? Mitään vaihtanut. Tää on meidän mopo. Ja nyt tänään on sinun vuorosi ruokkia ja ulkoiluttaa sitä vai? No, minulle se rupes käy venkoilemaan. Immu, Kotona oli vielä ehtoolla. Taitaa nukkua. Se on vähän sellainen aamuuninen. no niin, Katu. Kaiket työt naisten kanssa vehtoo. Herättää se pitää. Oho, Immu. Se valaveilaa. Nosta vaan karvasempoo pientä pystyyn ja tule luoja aamulla ihailemaan. Joutuin. En mietäs jouda koko päivää huhuilemaan. Koko aamun mä käynyt ollut ja kuulin unelman, että on nähty täällä. Missä se mies on? Veera, mutta on minulla asiaa kyllä sinulle. Jaha, huomenta haastelija mies. Tässähän niin. Mikä hätä? Onks Jummon remontissa Jummulla? Minä mikään haastelija. Minä olen käräjäoikeuden haasten mies. Kuulitko? Haasten mies! Oot mikään nyt kahani etuilemaan et rupia. Mie olin täällä ensin. Ja vaan jonon vähätä niin minun takse. Ja sitten me ootellaan kun Immu herää. Mutta hei, mikä minulla on asia koko immu? No mitä siis sitten täällä hyppätä hänen asiat tätä äiviä? Veera, minulla on sulla haaste käräjäoikeus. Tai ei vielä ole, mutta kohta voi olla. Olen nimittäin saanut tietoa, että olet osallisena rahanpesussa. Herra Immu, miksi kaikki tiedät? Meidän Ylmani Valte housut viime torstaina pesi meidän konneessa. Ja siltä oli jäänyt voitto Teivonravet perstakkuun. Joulunkos me siitä linnaa? Ja kuinmoinen vaan takku tulla? Älä nyt yritä vielä suuttaa. Puhun rahanpesusta sen varsinaisessa merkityksessä. Ai, se tarkoittaa, että minä varta vastenpa esiteisin koneeseen. Otan hieno pesuohjelman, peseen, linkua ja laitan narulle kuivumaan. Täytä hyvää mies järkeä. Johan naapuri epärehelliset kakarat ne ennen kuivumista pihistä tuossa vieresvahdi. Ja siihen minulle ei ole aikaa. Sun poikki. Olen saanut viiketietoa, että sinulla on alihintaan myyty tavaroita, joiden alkuperä on tuntematon. Haisepa rajan takaiselle rahalle. Mistäpä saat esimerkiksi tuon mopon? Tunnet se bisnesmies Alpen? Vai Alko? Kuka voiko Alko? Jonka jo laihdutuskurssi ennakkomaksusta vanhenee, joten saa sitä kettua haastettua vielä tänne. Vihjeesi on arvokas ja kiellän sinua hävittämästä tuota todistusaineistoa. Kuulehan se Siis tuota mopoa. Kuule se haastelijamies. Miksi minä rahaa laittavara hävittäisin? Mut kyllähän niin myy, jos hyvä hinnoittaa. Otat se. No niin, Alpe, yksi kivi lisää kuormaasi. Minä nappaan sinut. Ai se kiirehi. Eihän se päästy kaupan alkuunkaan. Ei kuuntele sinua. Se haistaa vertää. Mitäs sinä muuten tuolla mopolla? Otatko remonttiin? Mie toin tää takkuun korjaukseen. Immulla vaikka ostit Alpelta. Mie niin sanonut. Mie vaan kysyin tuolta haastelijalta, tunteeko se Alpen. Miten se keksiikö olen tän häneltä ostanut? Immulta mies. Tai paremmin sinun ukkotan ostia takkuun kanssa. Mahtaako tuossa ennen olla takkuun voimassa? No pakko olla, vasta neljä kesääreitä tällä ajoilla. Ja mie. Ja niin vaan meni kummipukki. Oi kehveli, että nyt jo. Niin, et uusi mopo tai ainakin uusi kummi pitää saada. Mut Ruben, ei heti odottaa, koska Immu nousee. Anna tää hälliä ja sano, että nyt ehkä takaisin. Sipulit heitti. Minä kerron terveisiä. Adios Veera.
kritisoimasi äänisaaste syntyi Virmasi asiakassuhteiden hoidosta. Kuluvan kvartaalin tulosennuste nimittäin parani äsken useita prosenttiyksikköitä. Tuli työtä, kassavirta paisuu ja pääoman tuottoprosentti nousee. No kenenkäs se tämä risari sitten on? Reijan, Rainerin, Valtten ja pienempien mukuluiden hallipäällikkö Veera vaatii takukorjausta. Uusi mopokin tosin kelpaa. Juu, sisä juu. Bonuksella tietysti tynnyrinen pensaa. Huomenta, hyvät herrat. Mitäs se on? Harmittelen tässä, miten myöhään nuo pankit aukeavat ja vaikka käteisvarat loppuvat näin aamusta kesken. Peittipu ja syyt on kuule sitten ihan entiset. Ei oo pyrkkoja, sulle edes vippaakaan. Hetkinen, enhän minä mitään sinulta kysynyt. Joo, mutta meinas. Asenteesi loukkaa minulla näin liikemiehenä. Ruuta! Nyt olisi kuule hyvä kiinteistökauppa meneillään ja pienikin käteisvara olisi saatava vaikka kiven silmästä. Yritäpä sieltä. Lähtee löysemmin kuin minulta. Sallikaa minun tuoda julki pettymykseni. Näin liikemiehenä se loukkaa minua, mutta teiltä se puuttuu. Puuttuu ja vähän puuttuu rahaa. Jaha, terveys-terroristitieto isku heti aamusta. Ennallaan. Eikö se ole hyvä, että on Ennallaan on, mutta tuosta kun vielä vähän nousee, niin asteikko loppuu. Mutta jos aikuinen mies ei ymmärrä lääkkeitään ottaa, niin oma pahan on vikansa. Tässä ei muista aina mitään pillereitä pureskella. On tässä vielä paljon muutakin hommaa. Kun makaat halvaantuneena vuodeosastolla, minä tulen sinua katsomaan. En tuo kukkasia, vaan tuon verenpainepillerilääkepurkin ja teippaan sen sänkysi päätyyn. Tuijottelet sitä loppuelämäsi ja mietit, olisiko kannattanut pillereitä pureskella. Vauppoinen sisar meni. Sisar Hento Kiukkuinen. Ei se nuorempana ilmeni tommonen kärpästikkeli ollut. Vaikka oli mahditalo tyttö, niin tuli tuonne mökin pojan kanssa. Ai vanha tuttu, en tiennytkään. No samaa koulua käydä hinkas. Tosi se kyllä tuo ilmeni muutama luokan alempana. Ja samaa matkaa kulki ne Rentolan mieli, jossa oli aina mukava tuuppia ilmeliä välillä takiaiskuspäivällä kuralämmössä. Tää loppu perkele tuoppinen, kun mä vetäin sankareita torpiin! Kauheata, sinähän ihan turvalliset väkivaltaa. No niin tee, mutta loppu se kiusaa. Ja ihan joku psykologia ja kuraattori. Ai Rikka kulkea koulutus ihan rauhassa. Missä se on, Nimmu? Varoitan, älä syyllisty kätkemisrikokseen. Kerro heti, minne se livahti. Mikäs pirua sinua nyt syystä? Mikä suka livahti? Korvasta päästä arkiin. Odotan asiallista kielen käyttöä. Haastemies edustaa esivaltaa, jotta sinun on kansalaisena autettava ja kunnioitettava. Näin Alpe niipimään tänne, missä se on. Kuulepas esivalta. Ala vain tottua ajatukseen, että Alpe on sinunlaistasi aina kierroksen edellä. Tuonne päivien suorat jäljet. Vedäpä niistä vainua. Oi, kerran palvelijan pakoilu ei auta, se kelmi jää minun käsiin. Terve Immu! Terve! Mikä se saa johtaja lähestymään konsernimme pääkon? Liikeasioissa, Immu, liikeasioissa. Sillähän minä elän. Mopoa koostelin. Kuule, nyt ei oo uusia mopoja, mutta hyviä vähän käytettyjä löytyy. Minä en tullut mopokaupoille. No entäs kauluja? Kuule päihdeosastolla löytyy paljon sinne pankiselle sopivaa. Pannaanko orvokkia
Hyvää iltaruskoa. Rubens ei osaa kuulla piirtää hirviä lähteelle, mutta tässä olisi Joutsin ja Lammella. Tosi ovat kyllä nyt taiveen tuketa, kun ei niitä näe. Anna olla, Immu. Minulla on sulle vakavaa asiaa. Anna kun arvaa. Koskee sinun lainaakin. Kiinteistön kunnostamista ja liiketoiminnan uudistamista varten, niin kuin hakemuksesi seisoi. Juu, oikein minä arvaan. Pääkonttorin tietojen mukaan sinun lainapaperissa on helsinkiläisen takaajan nimi. Ja nimellä on painoarvoa saman merkki kuin arkkipiispalla. Ja pankkimme myönsi lainan. Siitä olen edelleen. Todella kiitos. Se luottamus joutui häpeään. Minun olisi pitänyt kuunnella etiäistä, joka kuiskutti minulle. Liian pitkä on paperi. Mopokauppiaan hoidettava. Oi jaa, minä se jääkervos tuommoista. Niin, sä hoidat. Ensimmäinen koronmaksu oli torstaina. Oliko se jotain? Torstaina oli. Ja pankissa ei tehty havaintoa sinusta eikä myöskään maksu. Unohtumaan. Ilmoitus lainhoidosta se on lähtenyt se takaajalle. Ja luotto se on toistaiseksi sille jäissä. No. Kuule, Immu. Vanhana kaverina sanon sinulle. Hoida asiasi pankin ja takaajasi kanssa. Muuten sinulta firmasi pirun oppii. Tuotako juo sanomaan lähti ihan vartavasti niin kuin minulle tuo. Tuossa töihin mennessä poikkesin. Hei kuule, Immu. Sinä kun paremmin sen unelman tunnet, niin voisitko järjestää minut puheille? Minulla on. Mies istuu koko pitäjän rahapussin päälle ja pelkää yhtä unelmaa. Ei se mitkään niin se saruusunelma, mutta kyllä se ihan tavallista puolelta ymmärtää. Ja minä pääs kaupalle mennä. No, joo, niin tervetuloa sitten. Mikä tässä unelmassa yhtäkkiä pankkia rupes kiinnostamaan? Sekin on aina väjähtänyt pitkään. Etkö sä kaupalle mennyt? Mikä sulla on oma? Poikkesin hakemassa kotona lounaasi. Ja matto tulee keittiön lattialle. Keittiö, no eikö siellä jo ole? Herra ihme, Immua, etkö sinä ole nähnyt, että keittiösi lattialla on 2 päivää ilman mattoa? Ja sen resun vei kaatopaikalle. Ei oo sattunut siliin. Mahtaisitko huomata, jos uuni vietäisiin nurkasta? No eiköhän minä nyt sen. Niin, ainakin marraskuussa kun alkaisi palella. Kukahan sinustakin Immu huolta pitäisi, jos en sitten minä? Niin, kukaapa oikein minusta. Onneksi oot nyt sinä unelmaisin. Niin, ja siitä sinun onneksesi ja siitä ajattelin keskustella vähän tänään kahden kesken. Ymmärsin vihjeen. Ja muutan henkilökohtaisten koordinaattieni lukemat. Kuten me mestarisuunnistajat sanomme, sitä paitsi tärpetti on päässyt loppumaan. Ei tule oikea valori orvokkitauluun ilman sitä. Mitä kovin nykyisen kanssa. En puutu pitkärään pitkisi evankoistin hankintoille. Immu! Immu! Pyytäisitkö saapuvia